videopelit vetoo miesten fantasioihin. Nivelissä on heikot kohdat. Tämäkin olisi vaan ratkennut sillä, että olisi tuota tankkaamisen jälkeen vaan lähtenyt menemään. I'll be there! Jaa! This is out of control! Son of a bitch! No jep! Nyt saa Tyrantit tapettua, jos ne tulee. Pitää ehkä tutkia enemmän. Ui vi! Vittu ainakaan nouse ylös. Nice. Ihan hirveen näköinen. Oi saati! Se tuli aika puskista. Ei vittu! Juokse. Ei se tänne tuu, se ei osaa lukea. Just go! I understand. Mut voit sä nyt antaa edes sun kudit mulle? On vähän vaikeeta pysy paikalta. Vittu en mä pääse karkuun sitä edes. Perkele. Juokse, vittu! Mistä se menee? Damn. Where is it? Kyllä se jostain huituu. Ei saatana! Olipa reilua taas. No en mä tuu sinne avoimeen paikkaan. Tuu ite tänne. Vittu! Oppiipahan ole. Vaikka kohdattaisikin uusiksi, niin toivottavasti ei tule ainakaan mitään pahempaa vastaan täällä. Onneksi sille on aika pienet todennäköisyydet. Eipä ollu! Hey! Who is that? Stay sharp. Lower it. FBI. No niin, kiva koira. No ei kai näet. Minkä vitun takia nää pitää avata? Mä haluan tutkia mitä haisevia ruumiita. Ei vittu. Se vaan bugas. Noniin. Se lepää. Moro. Elää huuva. Hiljaa sellissä. Sä oot ollu ihan kiltisti.
Mä en nyt halua jinxaa tai mitään, mutta mä tajusin, että ei oo tullut kertaakaan game overi vielä. Ois pitänyt melkein ampua ne koirat. Perkele! Sinne häkkään. Oh, what the hell? No jep. Hyvin alkoi taas. Itse asiassa vois käydä kattoo siellä yhdessä poliisiautossa. No mitä vittua, miksi saatiin ovella? Se teki samaa mitä koirat tekee vittu. Omistaja lähtee pois kotoa. No niin. Nyt pääsee slippa ohi. Pääsee tutkimaan se huone. Jaa. Vittu se kävelee kovaa, mitä helvettiä. Vittu se kävelee nopeammin mitä mä pystyn juosta. Mene, mene! Saatana. Kuuliks mä oikein? Ei saatana, se tulee sieltä. Perkele. Joka suunnasta joku. No vittu! Joo. Kiitos, että otit kohteliasta. Ei vittu, se osaa kiivetä! Voitko painua vittu? Tästä jos selvitään, niin helloa. Ei vittu! Miten toi oli mahdollista? Aha, näin helppoa se on ollut. Tai no helppoa ja helppoa. Kuva. Pelle. You can run, Annette, but you can't hide. Voh. Voitko venaa ihan heti? Vittu. Ei sit. Ihan sama. Puukotetaan sitä se. Jaha. Se sit pääsee ohi. Älä nyt vittu sinne sitä työnnä. Vitu nääliä. Voi vittu. Him again? Huh. That was easy. Voi vittu. Hell yeah! Vai tuli Phase 2? Vittu mitä paska. No! Jahas, ja peli pilalla. Se on ohi nyt. Jep, sama se on lopettaa tähän. Nyt vituttaa. Voi olla hyvillä mielin, kun tietää, että kaikki noista jää tänne. Voi vittu. Is this a fucking joke? Jep. En mä voi vittu tehdä mitään muuta kuin väistellä.
Vittu kasa. Ai niin, Claire taisi jäädä. No, mitäs pienistä? Leon? Hey, Oh, We made it. no, joo, hyvä. Just like I Hyvä, said. ettei jäänyt. Se niinku kant.